sinä tässä viattomuudella itseäsi? Sinä et voi katsoa syyllisyydellä ja syyttämällä ketään toista. Ihmissuhteissasi siellä ajassa. Maailmalla ei ole mitään muuta todellista merkitystä muuta kuin se, että se toimii vapauttajana sinun ajatuksillesi itsestäsi. Sillä jokainen on samanarvoinen viattomuudessa täydellisen rakkauden kanssa. Ja kun sinä pisaran verran olet armelias itsellesi, eli anteeksianto kohdistuu ajatuksiin, jotka sinulla itsellesi kokemuksina ovat. Ja sinä voit vaihtaa kokemuksen, vapauttaa itsesi katsomaan rakkauden ymmärryksellä. Se rakkaus on hyväksyntää. Hyväksyntä ei tarkoita alistumista ja uhrautumista, vaan hyväksyntä tarkoittaa sitä, ettei tarvitse katsoa peron ja puutteen kautta, vaan jokaisella sinulla on lahja. Ja maailmaa käytetään kulissina. Sinun ymmärryksesi laajentamiselle. Sillä kaiken saat, mitä todella tarvitset. Mitään sinulta ei puhuta. Ja näin ainoa, mitä todella tarvitset. Jokainen sinä kaipaa. Varmuutta, eikö vain? Ja varmuus asustaa sinussa. Siksi maailma toimii kulissina mahdollisuuksille, varmuuden ajatuksille. Varmuus on rauhaa. Varmuus on kiitollisuus. Varmuus on vapautta. Näin minä arkajaisiksi. Halusin niin sanotusti leikkimielisesti alkupalat muistuttaa, kuka sinä olet. Ikuisuudessa sinä olet täydellinen.